Metso Outotekin kolmannen kvartaalin tulos edusti tämän aamun heikompaa päätä. Ja jos lähdetään liikkeelle rivi kerrallaan, niin tilauksissa jäätiin selvästi odotuksista ja vielä selvemmin tultiin alas viime vuodesta. Eli tässä oli kokonaisuudessaan hyvin heikkoa kehitystä joka rintamalla. Liikevaihdossakin jäätiin pikkasen odotuksista, joskaan ei yhtä selvästi kuin tilauksissa. Kannattavuus oli prosenttilukuna ihan ok-tasolla ja itse asiassa absoluuttisestikin tuo liikevoitto oli lähellä meidän ennusteita, mutta kyllä sitten selvästi konsensuksen alapuolella. Yhtiö myös ilmoitti uusia linjauksia strategian suhteen pitkälle aikavälille, eli osinkoa pyritään maksamaan jatkossa yli 50% osakekohtaisesta tuloksesta. Kannattavuuden suhteen pyritään yli 15% EBITDA-marginaaliin. Ja nämä on kyllä sellaisia tavoitteita, mitkä on linjassa meidän odotusten kanssa, mutta ehdottomasti pitkällä aikavälillä positiivista kehitystä siis on odotettavissa, etenkin tämä kannattavuus, kun huomioidaan. Sitten yhtiö myös ilmoitti, että he tulevat myymään tämän kierrätysliiketoiminnan, mikä on ollut selvästi konsernin keskiarvoa heikommin kannattavaa. Ja tämä on myös sellainen liike, mihin kyllä suhtaudumme lähtökohtaisesti positiivisesti. Samaten toi Metals-osio, niin siihen tullaan keskittymään sen kannattavuusparannukseen. Eli tämä on tämän kierrätyksen ohella ollut tällainen hieman konsernin yhteislukuja alaspäin vetävä segmentti. Mutta kokonaisuutena kurssireaktiohan on aika ruma tänään ollut ja tuossa on päällimmäisenä syynä nimenomaan erittäin heikko tilauskertymä odotuksiin nähden ja myös tuo tosiaan kannattavuus jäi tai oikaistu EBITDA jäi vähän odotuksistaan.